3, 2, 1, aja. 130, oikee eri, 110, oikee eri, 3, vasen eri pitkä, 110, pitkä, nyppy oikee laita, vasen täys, kirraa eriksi 5, ja oikee eri miinus. Oikee eri miinus, puoli pitkä, 100, lyhyt vasen eri, 8, nyppy oikee laita vähän vasemmalle 100, oikee täys 250, oikee täys 300 ja vasen eri pitkä. Vittu kun ei näe, että... 111. Pitkä. Oikee K. Oikee K. 200. Lyhyt vasen eri 65. Oikee täys. 120. Oikee täys. 250. Huomio oikee eri miinus. Jatkuu vasen eri plus pitkä. Huomio oikee eri miinus. Vasen eri plus pitkä. 8. Oikee eri plus. 5. Tästä. Vasen eri. Rauha. Vasen eri 5. Oikee täys. Miinus jatkuu vasen täys 8. Oikee täys. Ootapa. Oikee täys 200. Ja vasen K. Vasen K. 100. Oikee eri plus 5. Vasen eri. Vasen eri. 240. Lyhyt vasen eri miinus 5. Ja oikee täys 200. Vasen eri, jatkuu oikee täys 100. Oikee täys miinus 5, vasen eri 100. Oikee eri pitkä loiva 5. Vasen täys 200. Vasen täys miinus 400. Vasen eri, 6, vasen eri, 200, oikee K, 5, täältä oikee K, vasen täys, 150, vasen täys, miinus 150, lyhyt vasen täys, miinus yli, 140. Ja lyhyt oikee eri plus 170. Oikee eri plus. Oikee täys jatkuu vasen täys. 300. Oikee eri plus. Oikee eri plus. 120. Vasen täys. Miinus 6. Seuraava. Vasen täys miinus 200. Oikee eri pitkä. Oikee eri pitkä. 8. Vasen eri miinus loiva alku. Lyhyt oikee K sunttu 6. Vasen eri plus 180, lyhyt oikee eri plus 5, vasen eri miinus 150, oikee K pienelle 5, oikee K
Vasen eri plus yli 6. Lyhyt oikein täys miinus 8. Vasen täys 150. Ja lyhyt oikein eri. Lyhyt oikein eri 200. Vasen eri plus kirraa eriksi. Tuolta. Kirraa eriksi. Maali. Ja 100. Hyvä. Ja stopilla muista pyssäyttää. Kaitsulla oli ongelmia.